tää väsymys ei helpota. Ja silloin kun mä oon väsynyt, niin mä rupeen syömään herkkuja yleensä. Älä revi. Harvoin mä näin väsynyt vaan. Mut sit kun on, niin mä en niinku tiedä mikä tähän auttais mun kun nukkuminen, mut sit kun on tämmösiä hoidettavia, kun Jack tulee päiväkodista ja Reo ilta asti veke, niin pakko saada jostain energiaa ja nyt otan sitä ihan väärästä paikasta. Tosi harvoin tulee enää herkuteltua silleen, että ostaa ihan sikana herkkuja kotiin. Enää ei ole aikaa maata sillä tavalla sohvalla. Et mä en tiedä, onko se tapa poistunut, mutta en mä halua enää sitä sellaista herkuttelutapaa itselleni. Että kyllä mä siitä kasvan ja on yrittänyt kasvaa vekeä, että ei tule vedettyä tuota sokeria, koska siis sehän on fakta, että se ei kyllä aiheuta ihmisessä mitään hyvää. Mut joo, yksi villevallat on jää tällaiset, että tähän nyt ei oo mitään. Siis oikeesti näin toi on naurettavaa, että mä puhun herkuttelussa, koska tämähän nyt menee ihan ikeni äkkiä. Aleksia, lähetään nukkumaan. Joo. Joo. Äitikin voisi ottaa yhdet päikkerit, ehkä se olisi kaikista paras ratkaisu. Tunnin päästä pitää Jax hakea, niin äkkiä nukkuu, äiti nukkuu puoli tuntia ja sit lähdet hakemaan joku. Mä yhtäkkiä päätin, että ei hitsi. Tää kämppä on niin kuin tän näkönen. Mun menee 10 minsaa, kun mä teen pikasiivouksen nyt. Sitten on kivempi hakea Jax tänne siivottua mestä. Se on niin väsynyt, ehkä sillä jätskillä olikin jotain hyödyllistä aikuutta. No niin, eikö se ole nyt paljon kivempi mennä nukkumaan? Puoli tuntia ja sit mä haen Jacksia. Nyt tultiin tänne Eveskun käsillä seisonta workshoppiin ja mä otin mukaan mun apurit. Aiotko tehdä temppuja? Ei. Et sä katot vaan, kun äiti tekee. Tää on toistaiseksi vielä ihan helppo. Mennään tuonne saliin, jumppasaliin. Okei. Kokeile muutaman kerran, vaikka joku 3-4 kertaa. Ja yläkroppa voi olla joko maassa tai pikkasen siellä ylhäällä jännitettynä. Eli voit olla vähän semmoisessa kupissa. Tai sitten pitää siellä. Mä oon itse asiassa tosi kiitollinen siitä, että mulla on tullut lapset, koska lapset on mulle opettanut just nimenomaan sen, että se on oikeasti rikkaus, että saa liikkua ja pystyy liikkumaan. Äityyden myötä, kun tietyllä tavalla mikään ei ole enää itsestäänselvyys. Kyllä mä mietin jotain aikoja, kun joutui väkisin raahautumaan johonkin salille. Mä oon nykyään kiitollinen siitä, että pystyy treenaamaan ja on terve. Tällä hetkellä mä liikun paljon vähemmän kuin ennen, mutta sitten taas mä liikun paljon laadukkaammin kuin ennen. Niin äitiys on kyllä tuonut mulle liikuntaa vaan paljon enemmän, vaikka mä liikun paljon vähemmän. Ja suora. Se on tarpeeksi. Jalat suora. Hyvä. Vähän liikaa. Sitten Aleksia. Sun vuoro. Sun vuoro. Pää siihen. Pää sinne maahan. Noin, hyvä. Ja nyt varsinkin, kun on tullut äidiksi, niin se lasten liikunnan tärkeys on myös mulla korostunut, että lapset on luotu liikkumaan, että me vanhemmat ollaan siinä niin vahvassa roolissa, että se ei pelkästään syödytä se asia, että me liikutettaisiin lapsia, vaan tärkeämpää on vielä saada vanhemmat liikkeelle, koska sieltä se esimerkki tulee ja vanhempien pitää liikkua ja olla pois kännyköistä, että sitä kautta mä uskon, että se lastenliikuntakin kasvaa.